Terve! Tällä kertaa pelataan Amnesia Custom-kenttää nimeltä Morso. Kattelin tossa kun pari Jonnea pelasi ja ajattelin, että ei saatana, ei se nyt noin pelottavaa. Heti huomataan, että lyhtyä ei oo, mut lyhty ja valo on ihan nössöillä. En pelkää kyllä yhtään mitään. Mä vedän tän niin vittun pokerfacenä, että ei saatana. Kaappi on paras. Ja piilu. Tästä. Barrikaadi siihen, niin Morso ei pääse läpi, en näköjään minäkään. Voi vittu. Ja tästä toi auki, mä juoksin sinne sit piiloon, jos jotain tulee. Nyt sitä näkeekin jotta. Pikkasen. Anus! Kyrpä! Kyrpä! Vittu! Vittu, vittu, vittu! Vittu! Painus muualle, saatana hippi! Mene pois! Mene pois! Mene pois! Mene pois! Mene pois! No? Mitä se tekee? Mikä nyt on, Hessu? Onks tossa ovi? Miksi se yhtäkkiä kääntyy mua kohti? Joku se lopet... Ei. No mitä helvettiä? Mä haluan eteenpäin. Se oli muuten skriptattu meneen tohon huoneeseen ja hakkaa sitä vitun kaappia. Vähänkö homoa? Mä olinkin ovelampi kuin perus morso saatana. Morson muistio on nyt... Taulun takana. Mitä vittua? Mitä vittua? Missä on taulu? Mitä persettä? Tuo taulu. Onks sä Aha. Ihmettelin miksei, joo. Ei vähän aikaa mitään mielenkiintoista tapahtunut. Mitä? Täh? Ei täällä oo mitään. Need a hand, buddy? Voi kulli, voi kulli! Miksi mä pystyn liikkuu? Miksi mä pystyn liikkuu? What? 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 Hei, en mä nyt jumalauta tonne mene. Liiku nyt saatana! Ei, siinä on matto edes. Ei vittu, ei voi liikuttaa millään tätä saatana narkkua. Ei. Mitä tää nyt taas on? Toki löytyi ihan jackal vittu. Okei, ilmeisesti tää oli ainoa asia mitä tarvii. Mihin vittu tää nyt sit menee? At stairs, eli tonne. No voi jumalauta! Oi, mikä vitu lentosi? Jesus Christ! Go, go, gadget feet! Eiku niin täällä on, voi vittumaan. Noni. Nyt löytys. Mulla on semmonen fiilis, että kohta tapahtuu jotain pelottavaa taas. Aha. Vittu! Ei saa!
HOMO! Dick move, guys! Dick move! Landanum. Pendulum. Aha. Hetkinen. Se on nyt menee. Oli vissiin sit tässä. Kö. Mitä tulee tapahtumaan? Valo. Punaiset kynttilät. Lappu. Ei. Ei. Ovi lukossa, niin sen pitikin olla. Voi haista paskaa. Morso on nyt menee, voi vittu. Sit kun sä meet siihen vielä niin varovaisesti, niin ei. Miks se on Morso voitti, en päässyt ulos. No joo, ei sit mitään. Peace out, motherfuckers! En mä tajua, ei tää nyt niin pelottavaa. Vittu mä kuuntelisin niinku sivukorvalla, kun ne jonnet pelas. Ne vittu kiljus ihan saatanasti. AAAAAAH! AAAAAAH! AAAAAH! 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 AAAAAH